Hyvää päivää. Tämä on opetusvideotyöpaja opetusvideon tekemisestä. Aiheena on ruutukaappausvideo. Ja semmoisen videon tekemiseen käytetään tämmöistä ohjelmaa kuin Screencast-O-Matic. Tuolla näkyy nettisivu, mistä se löytyy itse asiassa. Tässä on sen etusivu screencast-o-matic.com. Tämä on siis semmoinen softa, millä voi oman ruutunsa tapahtumia taltioida. Ne pystyy rajaamaan sen alueen, mitä aluetta ruudusta taltioidaan. Esimerkiksi voi ihan vain yhden ikkunan toimintoja taltioida. Ei tarvi siis koko ruutua taltioida. Mä oon tässä rajannut tän nyt esimerkiksi tuosta osoiterivin yläpuolelta pois, että kaikki 25 tabia, mitä siellä on auki, ei turhaan häiritse katsojaa. Ja sitten tällä ilmaisella versiolla pystyy taltioida enintään 15 minuutin pätkiä. Pro-versio maksaa 15 taalaa ja sillä pystyy tehdä sitten vähän enemmän, pystyy editoimaan sitä videota ynnä muuta. Mutta nythän me ollaan jo tässä opetusvideoasiassa hyvin ammattilaisia, me osataan itse editoida sitä videota, niin me emme välttämättä Pro-versiota tarvitse, vaan voimme käyttää jotakin toista ohjelmaa sen editoimiseen. Esimerkiksi sitä iMovieta. Se vain sitten edellyttää, että tämän oman videonsa saa sinne padiin. Mutta myöskin sitten voi käyttää jotakin muita Windows Movie Makeria tai jotakin muuta softaa, mikä löytyy koneesta ja editoida sillä se video. Ja täältä nettisivulta löytyy, tuosta kun klikkasee, niin heti löytyy ohjevideoita, hurjat määrät. Täällä on sivussa ding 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 monta eri asiaa, mitä niissä ohjeissa on sisällä. Ja lisäksi täältä sivulta löytyy tämä tutoriaalit, eli tutoriaalisivulla on sitten vielä erikseen kerrottu siitä softasta ja sen käytöstä. Eli tästä vaan hommiin tutustumaan ja kokeilemaan.